Moi! Mä oon olympiapuristija Silja Kanerva ja mun tähtäimenä on Riian olympialaiset 5 kuukauden päästä. Osana meidän projektin varainhankintaa me ollaan käyty vierailemassa yrityksissä ja puhumassa erilaisista teemoista. Muun muassa tiimityöskentelyä ja hengennostotusta ja oman suorituskyvyn parantamisesta puhutaan myös. Henkeä ollaan luotu ihan konkreettisesti myös purjehdustapahtumilla. Nämä meidän purjehdusprojektit on opettanut vuosien varrella kaikenlaisia taitoja, muun muassa sitä, miten tiimi pidetään kasassa myös niissä kaikista tiukimmissa paikoissa. Ja toisaalta siitä, että miten itse pidetään oma pää ja suoritus mahdollisimman hyvällä tasolla kokonaisen kisaviikon. Jos nämä teemat kiinnostaa teidän yritystä ja on ajankohtaisia teille, ottakaa yhteyttä. Kutsukaa meidät vierailulle ja tuette samalla meidän olympiaprojektiamme.